ääninäyte varmaan on hyvä, miltä kuulostaa takariviläisille ääninäyte. Kiva. Kiitos kutsusta kovasti. Toimin siis psykologina, teen sekä terapiatyötä että kirjoitan paljon kirjoja ja sitten toki tätä luennointia, seminaarien pitämistä ristiin rastiin Suomessa yli 30 vuotta. Ja tarkoituksena aina on ollut puhua tämän inhimillisen kasvun ja kehityksen puolesta. Ja nyt kun liikutaan tässä teidän alallanne, niin haluaisin ensin puhua vähän yleisesti joitakin ihan perusajatuksia. Ja sitten mulla on ehdottaa teille ihan konkreettinen menetelmä tai konkreettinen työkalupakki, josta sitten voitte ottaa vähän eri tekijöitä omaan työhönne. Ja niin mä luulen, että nämä psykologiset asiat pitää olla hyvin konkreettisia, käytännöllisiä, ne ei saa jäädä sinne pilvitasolle sitten keikkumaan. Nyt katsotaan, osaanko tämän. Joo, no niin. Se tykkää enemmän tästä. Ja aloittakaamme juhlallisesti kuitenkin näillä juhlapuheilla, eli että nyt se on vaan niin, että jos ja kun Suomi kehittyy enemmän ja enemmän tietoyhteiskunnaksi, niin sehän ei poista mitenkään näitä mielen hyvinvointi- tai ihmisenä olemisen kysymyksiä. Se on sellainen yleinen ehkä illuusio, että mitä enemmän tekniikkaa tulee, sen helpommaksi ihmisen elämä muodostuu. Se voi olla ihan päinvastoin, niin kuin ehkä itsekin olette huomanneet, että mitä paljon enemmän teknisiä värkkejä on kotona, niin sitä enemmän voi tulla stressiä tai voi olla ajan puutetta, vaikka nämä tekniset värkit piti auttaa meitä saamaan enemmän vapaa-aikaa. Ja tässä on tosiaan tuo SMS, on Suomen mielenterveysseura, joka on ansiokkaasti yli 100 vuotta kai nyt sitten puhunut tämän meidän suomalaisten mielen hyvinvoinnin puolesta. Eli tässä mielenterveys ei nyt tarkoita niin kuin psykiatrisia luokituksia, vaan tarkoittaa tosiaan sitä, että ihminen voisi sekä fyysisesti, psyykkisesti että sosiaalisesti mahdollisimman hyvin. Eli meidän pitää satsata myöskin tähän mielenterveyteen tai mielen hyvinvointiin. Se ei niin kuin tule itsestään siitä, että fyysinen kunto on hyvä. Me tiedämme monet urheilijat, joilla on superfyysinen kunto, niin heillä voi olla mieli matalalla kuitenkin. Ja niin kuin keho ja mieli toimii yhdessä, mutta myöskin vähän eri periaatteiden mukaisesti. Vaikka psykologia voi tuntua vähän vieraalta alalta, mutta älkää olko vihaisia psykologeille. Psykologitkin tekee ihan hyvää työtä eri puolilla Suomea ja heitä tosiaan myöskin tarvitaan. No sitten pieni tällainen filosofinen pohdinta, sillä ennakkoajatukseni on, että teillä on luonnontieteellinen koulutus taustalla, insinööripohjainen tai matemaattinen tai fysiikkaa tai jotain vastaavaa, ehkä jotain kauppislaisia, juristeja ja muita vastaavaa ja varmaan on paikalla, mutta yleisesti ottaen niin ihmiset rakennusalalla ovat saaneet tällaisen aineellisen, materialistisen peruskoulutuksen. Ja se siis tarkoittaa lyhyesti sanottuna, että itse tekijä, itse rakentaja tai itse suunnittelija ei saa laittaa liikaa omia juttujaan siihen työhön, vaan hänen on oltava objektiivinen. Hänen täytyy toimia objektiivisten sekä juridisten lakien mukaan että luonnontieteen lakien mukaan. Hänen on osattava mitata toimintaansa ja hänen pitää osata ennakoida, miten materiaat käyttäytyvät ja lujuuslaskelmat ja kaikkea tällaista. Kun taas tämä inhimillinen puoli on aina siis subjektiivinen, siitä ei pääse niin kuin millään
niin kuin poppakonstilla eroon, että psykologia tarkoittaa kiteytyneesti siis subjektiivisuutta, eli elämyksellisyyttä. Eli työntekijä, hänellä on oma sisäinen mielensä, jossa hän miettii asioita, jotka eivät ehkä ole objektiivisia tai eivät ole mitattavissa. Ja tämä on niin kuin ikään kuin itsestäänselvää, mutta hyvin usein sitten halutaan puristaa tämä ihmisen mieli esimerkiksi aivotoiminnoiksi, ja sitähän se ei ole, että esimerkiksi työttömyyttä ei ikinä tulla löytämään aivoista. Siis työttömyys. Työttömyys ei ole aineellinen tapahtumasarja, joka on objektiivisesti mitattavissa, vaan se on yhteiskunnallinen ilmiö, ja viime kädessä työtön voi olla subjektiivisesti iloinen, että hän on työtön. Pääseenpäs puutarhaa hoitaa. Vaikka se on ikään kuin objektiivisesti, tulee vähän rahaa, mutta voi olla subjektiivisesti iloinen ja tyytyväinen. Tai sitten työttömyydestä, joka on kauhea asia, voi syntyä uusia luovia sovelluksia, vaikkapa uusia sitten objektiivisia keksintöjä vaikkapa. No, tämä on itsestään selvää, mutta tämä psyykkinen puoli tuppaa aina jäämään vähemmäksi. Ja vielä jos te haluatte tällaisen olette filosofisesti suuntautuneet, niin tarkoittaa sitä, että kun te olette rakennusalalla, niin teidän täytyy seurata kausaliteetin sääntöjä. Eli on syy ja seuraus. Kun panee betonia tähän riittävästi, niin se seuraus on tietty lujuus. Vai onko mä ymmärtänyt tämän jotenkin nyt hassusti? Joo. Eli teidän täytyy olettaa, että kappaleet ovat erillisiä toisistaan ja ne vaikuttavat toisiinsa tiettyjen sääntöjen, luonnontieteen sääntöjen mukaisesti. Eli teidän täytyy seurata kausaalisuutta, mutta psykologi, niin kuin ihmisten välillä, me ei voida seurata kausaalisuutta. Eli jos mä sanon jollekin tyypille näin, niin mä en voi niin kuin olettaa, että hän vastaa noin. Eli niin kuin syy-seuraus. Vaan hän prosessoi mun sanomiseni ja luo siitä joskus kummallisen version. Eli minä olen ihan kiltti ja mukava, mä puhun hänelle, mutta hän vastaa mulle ihan aggressiivisesti ja jääräpäisesti ja saa kilarit. Se on niin kuin kausaalisesti luo tyhmää. Minä hänen pannu mitään pahaa häneen, mutta sieltä tuli niin kuin pahaa ulos. Niin tämä on pitää ymmärtää, että psykologiset tapahtumat ovat interaktiivisia, ne ovat siis vuorovaikutteisia, jossa se olisi vähän niin kuin, että se ovat vuorovaikutteisia. Ja sitä sanotaan filosofian kielellä intentionaalisuudeksi, jos te haluatte hienostella, kun menette työpaikalle, niin voitte sanoa, että täällä opiskeltiin intentionaalisuutta. Ja se siis tarkoittaa sitä, että betonipilari menee mekaanisten sääntöjen mukaan maahan, uppoo sinne reikään, että se katto toimii tiettyjen sääntöjen mukaan, mutta katto ei halua suojella meitä. Katolla ei ole niin kuin halua, sillä ei ole tarkoitusta, ja betonipilari ei halua mennä sinne reikään. Mutta ihminen haluaa toimia tietyllä tavalla, joka voi olla mekaanisten sääntöjen mukaan järjetöntä. Mutta silti se on inhimillistä. No niin, tämä pieni filosofinen kierros tarkoittaa vaan sitä, että itsetuntemus ja ihmistuntemus on nykyään tärkeää. Me emme pärjää ilman sitä. Ja mä oon tosiaan, niin kuin sanoin, yli 30 vuotta kiertänyt Suomea ja kirjoittanut toistakymmentä kirjaa näistä asioista. Ja ajatus on se, että itsetuntemus ja ihmistuntemus muodostaa uudet IT-taidot. Tässä kohtaa voi edes hymyillä vähän, että olipa fiksusti sanottu.
Eli information technologyn rinnalle me tarvitaan uusia IT-taitoja. No, tämä ei ole jäänyt vaan puheeksi, vaan olemme sitten asiantuntijatiimin kanssa Ilona Rauhala, suht tunnettu psykologi, Juhani Ilmarinen on työssä jaksamisen tutkimuksen pioneeri ja Tero Puranen, nuorehko työyhteisön tuntija. Me ollaan siis kehitetty työsuojelurahaston suotuisalla avustuksella eri projekteissa tällainen mielen hyvinvointitreenikokonaisuus. Ja siinä on sitten kerätty parhaat tällaiset ihmistä ymmärtävät ja psykologiset harjoitukset, jotta sitten tämä mieli pysyisi mahdollisimman tasapainoisena rankan työn ja stressaavien tilanteiden keskellä. Se on pikkusen kesken, täytyy sanoa, mutta tarkoitus on tehdä siitä myöskin älypuhelin sovellutus, joka siis tarkoittaa sitä, että porukalla olisi sitten vaikkapa puhelimessaan, että jos on vaikka tiukka kokous tulossa, niin sitten näpyttävä tiukka kokous ja sitten saadaan niin kuin vinkkejä siitä, että mitkä olikaan ne niin kuin tiukan stressaavan kokouksen perusjutut, mitä kannattaa muistaa. Tai sitten vaikkapa mä oon jonkun idiootin kanssa, teen yhteistyötä, sitten mä vaan tänne, että idiootit, ja sitten mä saan, aju, näin pystyy ymmärtämään toista ihmistä ja itseään. Siellä on hyvin niin kuin tiiviissä paketissa, sillä kuten sanottu, niin nämä psykologiset asiat varmaan kannattaa esittää mahdollisimman konkreettisesti, sillä porukka ei siis ole tarkoitus, että kaikki kävisivät jotain psykologiakursseja tai ihmissuhdekursseja, se ei ole tietysti mahdollista, mutta siksi me ollaan pakattu tämä psykologinen tieto mahdollisimman tiiviiseen käytännölliseen pakettiin. Tässä voitte katsoa työsuojelurahaston sivustolta, nyt en muistanut laittaa sitä tutkimusnumeroa siinä, mutta se löytyy sieltä. Joten tällaista on olemassa. Ollaan niin kuin vastattu ajan haasteeseen ja haluttu tuoda tällaista hyvää niin kuin ihmisten käyttäytymisen ymmärtämistä ihan käytännön tasolle. Ja varmaan jos te itse mietitte, että miten sitten nämä ihmissuhdeasiat tai miten sitten tällainen ihmisen huomioon ottaminen otetaan työpaikalla huomioon, niin varmaan kannattaa tosiaan visualisoida mahdollisimman hyvin. Voisin kuvitella, että vaikkapa jossain organisaatiossa laitetaan liikennemerkeillä vaikkapa kuvallisesti jossain visuaalisessa viestinnässä tuodaan esiin liikennemerkeillä, että joo, hei, stop, muista ottaa iisisti, tai etuajo-oikeus näillä ja näillä asioilla. Tällä tavalla voi niin kuin visualisoida sen niin kuin psykologisen asian. Ja sitten vaikkapa tällaisia kauniita, joo, muistetaan, että otetaan huomioon sekä A että B, niin sitten saadaan hyvä tasapaino. Ja itse sovellan siis tällaista käsisymboliikkaa aika paljon. Se on vain yksi tapa, sillä käsi nyt on aina mukana. Ja tässä on vain yksi esimerkki, että jos esimerkiksi firma tai organisaatio haluaa, että nyt meidän täytyy alkaa kehittää hyviä yhteistyöperiaatteita. Ei riitä se, että käskytetään tai ei riitä se, että meillä on tekniikka kunnossa ja organisaatiokaaviot kunnossa, niin nyt halutaan esimerkiksi edistää kunnioitusta, avoimuutta, tasa-arvoa, hyvää ilmapiiriä, yhteistyötä. Niin sen voi ilmaista nyt sitten vaikkapa tällaisella käsisymboliikalla, joka sitten on visuaalisesti suht helppo toteuttaa jossain newslettereissä ja firman viestinnässä. No, nämä ovat kaikki hyviä asioita, mutta pikkusen jotenkin yleisellä tasolla liikutaan. Ja nämä on nyt vähän sellaista juhlapuhetta, että varmaan teillekin tuttuja firman strategiasta ja jostain tosiaan juhlapuheista, että juu, meillä pyritään hyvään ilmapiiriin ja me haluamme kunnioittaa tasa-arvoisia periaatteita ja kaikkea tällaista. Nämä on niin kuin hyviä asioita, mutta
itse ajattelin viedä teidät nyt askeleen niin kuin jotenkin konkreettisemmalle ja käydään läpi tällainen, mitä mä kutsun yhteistyökädeksi. Ja tämä siis koskettaa lähinnä nyt sitä vuorovaikutusilmapiiriä työpaikalla. Eli mä puutun vaan nyt siihen, mä en puhu muista asioista. Että leikitään nyt, että joku teistä haluaa kehittää yhteistyön käytännöllisyyttä, konkreettista parempaa yhteistyötä. Ja ette enää niin kuin suostu tällaisiin juhlapuheisiin. Että kyllä täällä kaikkien pitäisi voida hyvin ja näin. Niin sitten tämä on niin kuin askel eteenpäin. Ja tässä on kerätty monien kymmenien psykologisten oppikirjojen ja työpsykologian oppikirjojen ja seminaarien, sanoisiko, niin kuin ydinasiat niin kuin viideksi pointsiksi. Eli pointti on se, että jos nämä asiat toimivat edes jotenkin teidän työyhteisössä, niin silloin yhteistyö sujuu paremmin. Ei voi taata mitään tällaista hallelujaa, että jokainen on aina tyytyväinen ja kaikki hymyilee. Siitä ei ole kysymys, vaan että näillä viidellä periaatteella saadaan se yhteistyö vääjäämättä kulkemaan parempaan suuntaan, jolloin sitten viestit menevät paremmin perille ja jolloin ihmiset ymmärtävät, mitä ovat tekemässä ja vähennetään turhaa riitelyä niin kuin merkittävällä tavalla, vaikka tietysti aina jää, ei riitely sinänsä ole paha asia, mutta jos siihen juututaan, niin se ei ole kiva. Joten viisi perusperiaatetta. Ihan itsestään selviä nyt, kun käydään läpi, mutta saatte kiinni tästä ideasta. Ne pitää niin kuin kerätä yhteen niin kuin symboliseen esittämistapaan, muuten ne hajoaa ilmaan. Asiallisuuden periaate. Me sitoudumme täällä työpaikalla pysymään konkreettisissa, niin kuin, en sano nyt faktoissa, en tarkoita niin kuin matemaattisia faktoja tai tällaisia tieteellisiä faktoja, vaan me haluamme vuorovaikuttaa konkreettisesti. Ja esimies esimerkiksi oppii kysymään, esimies voi olla esimerkkinä, esimies oppii kysymään nämä kysymykset, mitä tapahtui, kuka sanoi mitäkin, mihin se on johtanut, mitä informaatiota vielä tarvitaan. Ja pyydetään aina konkreettisia esimerkkejä. Aha, teillä on työpaikalla tällainen ja tällainen solmu tai ehkä ihmissuhde riita, niin kertokaapas konkreettisesti, missä se on tapahtunut, mitä on sanottu. Tämä on niin kuin maailman itsestäänselvin juttu. Mutta hommahan on siinä, että niin kuin äsken puhuttiin, niin ihminen aina ei ole rationaalinen ja järkevä, vaan hän alkaa syytellä, vatvoa, liikaa analysoida, ehkä maalata jopa irvikuvia toisista. Niin esimerkiksi esimiehen tehtävä on, jos aina pyrkiä pois arvostelusta, syyttelystä ja myöskin voivottelusta ja vatvomisesta, vaan että mennään konkreettisiin esimerkkeihin, milloin tämä on tapahtunut viimeksi, jos on joku ihminen loukkaantunut toiselle tai jotain tällaista. Hyvin, hyvin yksinkertaista niin kuin konkreettisuus. No, toinen on sitten vanha kunnon kuunteleminen, mitä on myöskin paasattu niin kauan kuin mä muistan tällä alalla ollut. Mutta nyt vaan on niin, että ihmiset ei jaksa kuunnella toista. Että kun sä nyt puhut jotain, niin mä kuulen jo sun ekoista lauseista, että pieleen menee. Että älä nyt taas viitti. Ja ei se noin mene, jolloin tietysti voi pyytää konkreettisia esimerkkejä, mutta kuuntelun pointti on siis se, että jokainen nykypäivän työyhteisössä haluaa tulla kuulluksi. Ja mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa, että hän haluaa nyt kertoa, miten hän on hahmottanut tämän jutun. Muistatte interaktiivisuus siis. Ja se on niin kuin kausaliteetin mukaan, se on ihan hassua, kun hän kertoo, että te olette ihan, että voi itkut, miten toi voi noin ymmärtää väärin nämä asiat. Mutta pointti on se, että sun täytyy, varsinkin esimiehenä, mutta tietysti vastuullisena työntekijänä, antaa aikaa toiselle
ilman, että sä hyökkäät heti hänen päälle tai että sä nukahdat. Se tarkoittaa sitä, että samalla kun hän puhuu, niin sun ajatus lähtee jo muualle niin kuin viiraamaan. Niin tässä on taustalla tämä ikuinen 30 sekunnin sääntö. Ja se siis tarkoittaa sitä, että koska me emme osaa kuunnella noin luonnostaan, meille ei ole opetettu kotona, harvoin koulussa, harvoin insinööri tai diplomi-insinööri saa kuuntelemisen harjoituksia niin kuin tehdä opiskelunsa aikana. Sillä niin muistatte, insinöörin ei tarvitse kuunnella, sillä hän tietää jo, miten asiat on matemaattisesti oikein. Niin ei insinöörin tarvitse kuunnella materiaaleja. Tai ei insinööri tarvitse kuunnella nosturia, mutta toista ihmistä hänen pitää kuunnella. Ja jotta se ei olisi liian vaativaa, niin mä oon luonut tällaisen 30 sekunnin säännön. Eli kuvitelkaa, nyt toi tyyppi puhuu. Hän on selvästi, te olette vähän jo rasittuneet hänen juttuihinsa taas, kun se veivaa tollasta. Ja silloin te ajatuksissanne hyökkäätte häntä vastaan, eikö niin? Tai sitten te väsähdätte, no okei, anna sen nyt puhua vähän aikaa, sitten mä niin kuin taas palaan. Mutta ei, nyt tämä idea on 30 sekuntia. Okei, sä puhut, anna tulla vaan, joo, puhu. Ai sä oot sitä mieltä, okei, mä oon eri mieltä, mutta anna tulla vaan, okei, aha, puhu. Tässä on vaan mennyt 6 sekuntia, eikö niin? Joten tämä on niin kuin treeni, ymmärrät, tämä on niin kuin psykojumppaa. Tämä ei ole vain sellaista juhlapuhetta, että kaikkien pitäisi kuunnella toisiaan, ei, vaan siis tiukoissa paikoissa sinun täytyy osata niin paljon rentoutua, että tämä tyyppi saa puhua. Ja miksi 30 sekuntia? Sillä kokemus osoittaa, että noin puolessa minuutissa arkitilanteissa ihminen sanoo sanottavansa. Sitten alkaa toistaa ja vatvoa, jolloin sä voit, niin kun, sit sä voit keskeyttää. Siis saa keskeyttää, mutta ei alle 30 sekunnissa. Tämä on uskomattoman tärkeä menetelmä ja esimiesten tulisi näyttää mallia. Sun ei tarvitse ratkaista sitä ongelmaa 30 sekunnin aikana. Sun ei tarvitse olla samaa mieltä toisen kanssa. Sun ainoa tehtävä on, voitte sitä kuvitella, sun ainoa tehtävä on tarjota niin kuin läsnä olevaa, inhimillistä, ei lällyä, vaan inhimillistä läsnäoloa. Aha, nyt mä ymmärrän, mitä tarkoitat. Okei, sit voi keskeyttää ja sanoa, hei kuule, Harri, sopiiko sulle, että mä kerron oman näkemykseni? Eli tämä ei ole mitenkään terapeuttista kuuntelua ja tuntikaupalla tai näin. Mutta mä sovellan tätä myöskin siis pariterapiajutuissa ja kun mainitsit nämä telkkariohjelmat, niin siellä meillä on sitten ollut esimerkkejä, missä pariskunta sitten he niin kuin joutuvat kuuntelemaan toistaan, joutuvat kuuntelemaan toisiaan, miten sanotaan, 30 sekuntia. Se on ihan hirveä pitkä aika. Et miten mä jaksan kuunnella sua, oi rakas? Mutta kun psykologi on siinä pakottamassa, niin olisiko rakkauden nimissä mahdollista avoimesti ottaa vastaan toisen viesti tekemättä liian pitkälle meneviä johtopäätöksiä 30 sekunnin ajan? Ja kun näin tehdään vastavuoroisesti pari kertaa, niin mä en nyt rupea kertomaan mitään tällaisia itkettäviä tarinoita, mutta alatte itkemään, jos mä kerron, missä pitkän kylmän avioliiton jälkeen yhtäkkiä rakkaus roihahtaa heidän väliin, kun he kerrankin ymmärtävät, että ai sä et tarkoittanutkaan mitään pahaa. Että sä vaan sanoit, se oli vaan sun juttu. Ja sitten molemmat saa kertoa juttunsa ja sitten taas on kiva olla yhdessä. No, vähän liioiteltuna, mutta 30 sekunnin sääntö, luuletteko, pystyisittekö, siis mä tarkoitan tiukoissa paikoissa, työpaikalla, tiukoissa paikoissa, nyt meillä on stressi, nyt selvästi meillä on riitaa ilmassa,
voisimmeko sopia, että jokainen saa puhua 30 sekuntia ilman, että toinen keskeyttää, eikä toinen niin kuin mielessäänkään siis arvostele. Se vaatii vähän treeniä. Joo, mutta ottakaa pieni keskustelu vierustoverin kanssa tässä nyt, että olisiko tässä idea, onko teidän työpaikka niin kova työpaikka, että siellä ei voitaisi tuoda 30 sekunnin sääntöä, sillä tämä jo loisi sitä inhimillisyyttä. Mutta miettikää kaverin kanssa, onko mahdollista teidän työpaikalla? Mitä sä ajattelet, että onko se edes teoriassa mahdollista kiireen työpäivän aikana joskus läsnä olevasti niin kuin avautua sille, mitä toinen sanoo, vaikka aluksi tuntuu, että hän nyt sanoo jotain ihan tyhmää? Onko mahdollista? Takariviläiset? Helppo homma. Joo. Että olisi ollut monta kertaa. On. Ja... Miksi et ole kertonut aikaisemmin? Miksi ei kertonut aikaisemmin, joo. Mutta olet varmaan kuullut, että tulisi kuunnella toista. Se on yleinen lause. Joo. Se on yleinen lause, mutta tämä vie sen niin kuin askeleen konkreettisempaan. Hänellä meni 30 vuotta siihen. Ensin se oli 10 sekunnia, 20 sekunnia. Nyt se tuli sitten kokemuksen myötä 30 sekunnin ääntä. Joo. Ja tätä on myöskin ihan mitattu aivotoiminnallisesti sillä tavalla, että jos te esimerkiksi olette keskittyneet johonkin hommaan, ja sitten joku tulee sanomaan, hei, onko sulla hetki aikaa? No, on mulla hetki aikaa. Sitten siirrätte, tämä on nyt sitä intentiota, tämä kaunis sana, jota mä rakastan, sitten te siirrätte, siis intentio tarkoittaa suuntautuneisuus. Olitte suuntautuneet tähän tiettyyn vaikkapa sähköpostiin, ja nyt joku tulee sanomaan, hei, onko sulla hetki aikaa? Nyt teidän pitää suuntautua tähän henkilöön. Niin se tulee kestämään noin 20-30 sekuntia ihan aivoista mitattavana. Et ennen kuin te pystytte unohtamaan sen, mitä äsken ajattelitte, ja niin kun täyspainoisesti siirrätte intentionne tähän henkilöön, ja sitten vielä siirrätte intentionne siihen, mitä hän on sanomassa, niin tämä tulee kestämään 20-30 sekuntia. Aivot on toisaalta nopeat, mutta toisaalta niin kuin hitaat käsittelemään tällaisia niin kuin uusia yllättäviä asioita. Jep, 30 sekunnin sääntö. Minä seuraan sitä aina. Se on hieno sääntö. Helpottaa elämää, selvittää paljon sekaannuksia. Eli meillä on yhteistyökäsi, asiallisuus, kuunteleminen ja mikä on keskisormi, jämäkkyys. Jaha, nyt olisi kuitenkin pitänyt PDF-söidä tämä tiedosto, nyt se on vähän hypähtää nuo tekstit. Mutta jämäkkyys tarkoittaa omien tarpeiden ja tahdon selkeää esittämistä. Ja nyt tietysti moni teistä, kun olette rakennusalalla, niin olette varmaan tosi jämäkkiä. Eli siis jämäkkyyden yksi ääripää on saamaton ja estynyt. Se estynyt olisi pitänyt olla tuolla ylärivillä. Eli yksi jämäkkyyden vastakohta on niin kuin löysä, saamaton. En mä nyt sano mitään. Kyllä mun pitäisi sanoa tässä kokouksessa jotain. Mutta en mä saa sanottua. Mä oon niinku hyvin epäjämäkkä, löysä. Tai mä oon niinku jeesmies tai jeesnainen. En saa niinku omia tahtoani esiin. Mutta sitten jämäkkyyden toinen niinku ääripää on siis tuputtava, pakottava ja aggressiivinen. Ja tätä valitettavasti monasti niinku, varsinkin työaloilla, missä on niinku perinteiset työalat, missä on paljon miehiä töissä, niin tuppaa olemaan, että se keskisormi siitä tuleekin niin kuin sellaista niin kuin ärhäkkää
tuomitsevaa, tuputtavaa, pakottavaa käyttäytymistä. Ja sillä tavalla ajatellaan, että asiat niin kuin saadaan armeijamaisesti tehtyä, kun ei anneta kavereille niin kuin suun vuoroa, vaan niin kuin viedään se oma juttu jämäkästi läpi. Mutta se ei välttämättä ole jämäkkyyttä, vaan se on sitten jo niin kuin toisen torjumista ja omien juttujensa tuputtamista ja viime kädessä niin kuin aggressiivisuutta. Ja jämäkkyys on yksinkertaisesti, se on fyysinen keho, eli se on tietty asento, tietty ryhti ja se on tietty äänensävy. Mutta se ei ole käskevä äänensävy, eikö niin? Vaan se on, tämä on minun näkemykseni. Ja perustelen sen näin, tadam, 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 tadam. Ja toivoisin, että voitaisiin tehdä näin. Mutta se ei ole, että tämä on minun näkemykseni. Ja kaikki saatte tehdä niin kuin haluatte, kunhan teette niin kuin mä sanon. Se niin kuin ei ole tätä. Ja mä luulen, että tässä on se yksi iso niin kuin vuorovaikutusjuttu, että ehkä sitten varsinkin rakennusalalla ja miesten dominoivalla alalla, niin helposti siitä tulee tuputtavaa, pakottavaa, käskyttävää. Ja silloin se ei ole niin kuin kaiken taiteen sääntöjen mukaan jämäkkä. Tarkoitus ei ole kumota toisen näkemys tai saada hänet uskomaan itseesi, vaan tarkoitus on, että tuot selkeästi, ikään kuin suoraryhtisesti esiin, minä aion sanoa tämän, vaikka tiedät, että tämä aiheuttaa sekannusta, mutta minulla on nämä ja nämä perusteet, eli minä sanon sen. Jämäkkyys. Erittäin hyvä. Ja kun se puuttuu työyhteisöstä, niin silloin on sellaista tiettyä löysää, päättämätöntä, niin kuin vaeltelua siinä työyhteisössä. Ja sitten jos on aggressiivinen työyhteisö, niin silloin siellä on niin kuin sitten tahtojen jatkuva taistelu ja kamppailu. Se ei ole niin kuin myöskään jämäkkää. No sitten neljäs avain hyvään yhteistyöhön. Ja ehkä te olette saaneet jo täysin tarpeeksenne kaikesta positiivisuushölöttelystä. Ja kuitenkin tämä on niin kuin aivan oleellinen juttu yhteistyökysymyksissä, tiimin vetämisessä, ryhmätyössä, ylipäätänsä. Osaatko viestittää rakentavalla tavalla? Osaatko toimia niin, että siihen työyhteisöön tulee tiettyä, niin kuin, no voi sanoa tietysti hyvää ilmapiiriä, mutta tulee tiettyä niin kuin valoisuutta. Ja se on sitä, että meillä on nyt vaikeaa. Meillä on tiukkaa, meillä on taloudellisesti tiukkaa leikitään, meillä on tietyt kilpailutilanteet, tämä ei ole kivaa. Ja se on niin kuin selvitetty ykkösvaiheessa, eli asiallisuus, että tämä on vaan faktaa, näin asiat ovat. Ja sitten me ollaan kuitenkin kuunneltu riittävästi eri työntekijöitä. Sitten kaikki on saanut olla hyvällä tavalla jämäkkiä. Niin sitten vielä neljäs vinkki, neljäs avain. Millä tavalla me puhutaan näistä ongelmista? Millä tavalla me niin kuin kelataanko pelkästään ongelmia vai puhutaanko myöskin ratkaisuista? Arvostellaanko vaan, sillä aina pitää joskus arvostella jotain ihmistä, mutta arvostellaanko häntä vaan? Vaan onko meillä myöskin näkemyksiä, missä hän on hyvä? Ja tämä tuntuu vähän tällaiselta pehmojutulta, että jumalauta, jos toi tyyppi tekee huonosti, niin hän on huono. Mutta jos taas haluatte tuoda inhimillisyyttä asiaan, niin okei, hän on epäonnistunut, hän on tehnyt mokia, mutta missä hän on hyvä? Voidaanko hänen taitojaan käyttää vielä jossain? Jos ei voida, niin sitten voidaan ehkä miettiä varoitusta tai jonkinlaista potkua ja tai jotain tällaista. Mutta se peruspointti on, niin mikä on se peruspointti? Mikä on positiivisuuden peruspointti? Se on se, että siis peruspointti ei ole se, että pitää hymyillä ja kieltää ongelmia. Sehän ei ole positiivisuutta. Se olisi ongelmien kieltämistä.
vaan positiivisuuden ydin on, että tässäkin tilanteessa, jos ei nyt ihan katto tipu niskaan, niin tässäkin tilanteessa on rakentavia mahdollisuuksia. Mitkä ne ovat, puhutaan myöskin niistä. Ja ääritapauksessa, jos mua pyydetään sitten johonkin johtokuntaryhmään tai jonnekin työyhteisön riitoja selvittämään, niin ääritapauksessa sitten tehdään tällainen joku harjoitus tai menetelmä, että esimerkiksi 10 minuutin ajan, no siinä on erilaisia menetelmiä, vaikkapa sitten, että jokainen, että jos on pienempi ryhmä, vaikkapa istuu pöydän äärellä, niin sitten meillä on joku esine, vaikka nyt kahvikuppi, jos ei muuta, ja kahvikuppi, joka menee ihmiseltä ihmiselle, jokainen täytyy sanoa jotain rakentavaa tähän hätätilanteeseen. Ymmärrät, taas pitää niin kuin pakottaa ihmisiä tuomaan esiin hyviä puoliaan. Sillä jos vaan sanoo, että katsotaan nyt asioita positiivisesti, niin tämä on sitä juhlapuhetta. Eli pitää olla joku menetelmä tai joku kikka, jolla ihmisten niin kuin luova mieli saadaan niin kuin toimimaan. No, tämä on neljäs avain. Ja sitten viides avain ehkä on vierain näistä kaikista, mutta mä nyt sanon sen kuitenkin. Eli hyvän yhteistyön A ja O on se, että kaikilla on suunnilleen sama mielikuva, mistä on kysymys. Sekin on niin kuin ihan niin kuin arkilogiikkaa. Kaikki ymmärtää, että kaikilla pitäisi olla suunnilleen se suunta selvä, minne mennään ja mitä tehdään ja miksi. Mutta eihän näin käytännössä ole, vaan sen vanhan mallin mukaan niin kuin johtaja päättää ja säätää, ei kuuntele muita, kertoo mitä tehdään ja muut niin kuin taapertavat perässä, tehden jotenkin sinne päin sitä, mitä luulevat. Mutta nyt tässä nykyajan työyhteisössä niin suunta on siis tämä, että jokainen vastuullinen työntekijä ikään kuin ymmärtää, minne suuntaan ja miksi ollaan menossa. Mutta se pointti tässä on se, että luodaan mielikuva. Siis ei vaan sanallisella tasolla, että tämä on nyt tavoitteena 3 kuukauden sisällä tätä, vaan pitää luoda mielikuva, miltä se näyttää 3 kuukauden päästä. Ja tämä perustuu sitten ihan siihen psykologiaan taas, kun nyt pyysitte tulla, että mä tulisin puhumaan psykologiaan, niin aivot prosessoi sekä sanoja, mutta nimenomaan mielikuvia ja tarinoita, jotka jäävät paremmin muistiin kuin pelkästään niin kuin yksittäiset sanat, että tehdään näin ja ollaan kustannustehokkaita. Et siksi tässä tulisi olla niin kuin tietynlainen tarina tai mielikuva, ja siksi mä puhuin myöskin näistä jutuista, että sun tulisi yrittää visualisoida ja tai konkretisoida sun nämä inhimilliset tavoitteet. Se ei riitä, että vaan sanoo, että ollaan nyt kiltisti yhdessä täällä. Näin. Joten 5 avainta hyvään yhteistyöhön. Ne voisi siis olla muitakin. Ja silloin kun mä koulutan tai valmennan työyhteisöä, niin toki sitten aina täytyy ottaa huomioon työyhteisön erityistarpeet ja tilanteet ja ketkä siinä on mukana. Mutta jos vielä otetaan yksi vapaa käsi, ottakaa yksi vapaa käsi esiin. Ja mitkä ne olikaan, jos pikkurillistä aloitetaan. Asiallisuus. Kuunteleminen. Jämäkkyys. Positiivisuus tai ratkaisukeskeisyys. Mitä nyt sanaa haluaa sanoa? Jos positiivisuus ärsyttää teitä, niin ratkaisukeskeisyys tai luovuus tai joku tällainen sana. Ja sitten tavoite, mielikuvat, ei pelkästään tavoite, sanat,
vaan tavoite mielikuvat, tavoite tarinat ja niin edelleen ja niin edelleen. On luotu uusi sana, römpiö. Sen on Olli Tola, tällaisen Yleisradion entinen ohjelmapäällikkö. Niin hän ei tykännyt siitä, kun mä sanoin, puhun aina emootioista ja sillä se on vierasperäinen sana. Niin yksi tällaisen yhteistyön niin kuin perusjujua on se, että ihmiset tuppaavat kelaamaan asioita. Siis ihmiset kelaa siis järkyttävästi, että jos olisi joku tällainen psykokamera olemassa, niin ehkä Google vielä kehittää psykokameran tai jonkun, niin huomattaisi, että 60-80% arkipäivän ajatuksista, mitä ihmiset siis pyörittää mielessään, ovat turhia. Ne ovat ihan hölynpölyä. Ja siksi joskus toinen ihminen menettää uskonsa toiseen, kun sä vaan puhut hölypölyä, sä vaan kelaat kaikenlaista. Nyt vaan meidän täytyy pysyä niin kuin faktoissa ja olla asiallisia. Ja silloin te ehkä menette sellaiseen niin kuin insinöörimäiseen perinteiseen käyttäytymistapaan. Mutta 10-20-30% ihmisten ajatuksista ja tunteista on tosi luovia. Eli ei voi sanoa, että kaikki on puppua, mitä ihmiset pyörittää mielessään. Mutta on niin kuin rehellisyyden nimissä sanottava, että siis römpiö on haitallinen emotio, joka jää pyörimään mieleen, eli sinne psyykkeeseen, ja vie valtavasti energiaa ja toimintavalmiutta. Ja siksi me tarvitaan näitä menetelmiä. Siksi mä puhun näiden menetelmien puolesta, että olkoon nyt vaikkapa tämä yhteistyökäsi. Ja jos ette muuta siitä muista, niin 30 sekunnin sääntö. Eli muuten ihmiset alkaa kelaamaan ja selittämään ja voivottelemaan ja kuvittelemaan ja uskomaan ja pelkäämään. Ja siksi on hyvä, että silloin tällöin ainakin on tällaisia selkeitä sääntöjä, miten edetään tässä vuorovaikutuksessa. Ja tunteet on sinänsä hyvä. Siis on tietysti hyvä, että joskus ollaan huolestuneita, joskus ollaan iloisia, joskus ollaan rentoja. Tunne on niin kuin se ikään kuin se ymmärrettävä, vaikkapa huolestuminen. Et tilanne on tiukka, minä huolestun. Se on tunne. Mutta römpiö on se, kun se tunne lähtee pyörimään. Eikö niin? Olen huolestunut tästä, sitten olen huolestunut tuosta ja sitten tämäkin asia voi mennä pieleen. Ja sitten niin kuin pää kasautuu ja pään ja sydämeen kasautuu kaiken maailman römpiöitä, jotka ei niin kuin pidä paikkaansa. Ja siksi, niin kun otatte nämä psykologiset asiat huomioon, niin siksi esimerkiksi aloittaa asiallisuudesta. Ei, nyt käydään läpi, mitä itse asiassa tapahtui. Sitten jokainen tiimin jäsen saa kertoa, jos vain on mahdollista, ei nyt aina ole mahdollista, mutta jokainen saa kertoa, miten hän näki ne asiat. Ja sitten jämäkästi kertoa omat tarpeensa ja tavoitteensa. Sitten katsotaan mahdollisesti asioiden hyviä puolia myöskin, vaikka kaikki on päin helvettiä, niin onko kaikki päin helvettiä? No ei ole, nämä ja nämä asiat on meidän voimavaroja. Ja sitten yhteinen mielikuva kohti tulevaisuutta ja yhteinen niin kuin tavoite. Ja tällä tavalla siis vähennetään näitä römpiöitä. Että römpiö on niin kuin virus tietokoneohjelmassa, joka lähtee pyörittämään sitä ohjelmaa haitallisella tavalla ja tuottaa tähän niin kuin screenille turhaa höpöhöpöä. Niin valitettavasti ihmiset pyörittää aivan liian paljon höpöhöpöä mielessään. Ja tietysti on itsetuntemusmenetelmiä, että sä voit niin kuin oppia vähän siivoamaan omaa mieltäsi, mutta sitten on näitä vuorovaikutusmenetelmiä, että voidaan niin kuin yhteistyössä nähdä, että vaikka asia on paha ja vaikea, niin se ehkä ei ole niin paha ja vaikea, kun meidän römpiöt yrittää niin kuin siellä niin kuin syöttää. Ja sitten myöskin työyhteisössä, kun käy konsultoimassa ja näin, niin selviää hyvin nopeasti, että tietyllä työyhteisöllä on omat tietyt römpiönsä, jotka siis
tietokonevirusten lailla ovat niin kuin ottaneet hirveän paljon niin kuin työtilaa siitä työyhteisöstä. Ja niitä pitää yksinkertaisesti sitten lähteä siivoamaan. Ja monia muitakin menetelmiä siis on. Tämä oli vain pieni sellainen snapshotti nytten. Ja itse olen kirjoittanut tosiaan aika monta kirjaa näistä. Toi mun kuuntelun opas ilmestyy varmaan kohta vähän uudessa versiossa. Mutta sitten tämä tunnista temperamentit, tämä on sellainen ikuinen teema. Ehkä olette ehkä kuulleet, että me ollaan niinku punainen, keltainen, sininen, vihreä niinku tyyppinen ihminen. Ja sitten kun punaiset kohtaa siniset, niin on tiettyjä ennalta arvattavissa olevia kriisejä ja väärinkäsityksiä. Ja tällä tavalla katsotaan vähän sitä vuorovaikutusta sitten näiden, niin kuin tämä on olemassa tällainen testi, missä testataan ihmispiirteet ja temperamentit ja luonteet, ehkä teille tuttuja jostain koulutuksista. Mutta sitten se ei jätetä asiaa vaan sinne testin tekemisen tasolle, vaan sitten katsotaan käytännössä, miten nämä erityyppiset ihmiset tulkitsevat toisiaan helposti väärin ja miten saataisiin hyvää yhteistyötä. Sillä taas se yleinen, eikö niin, juhlapuhe on tämä, että on tärkeää, että ymmärrämme erilaisuutta. Se on niin kuin taas se juhlapuhetaso, mutta siitä ei tule mitään, jos ei siitä kehitä jotain niin kuin käytännön välineistöä. Eli käytännön välineitä löytyy paljon, niitä vaan sitten käyttämään. Ja lopuksi otetaan tuosta psykologian historiasta herra Laing, joka oli tällainen mielenterveyden kehittäjä Englannissa ja maailmalla joku aika sitten. Ja hän tuli tunnetuksi siitä, että hän yritti tosiaan niin kuin ilman lääkkeitä hoitaa myöskin vakavia mielenterveysongelmia ikään kuin kohtaamalla ja löytämällä sellaisia inhimillisiä tapoja. Niin sitten joskus joku kysyy kerran häneltä, että herra psykiatri, että ne lääkkeet toimii niin nopeasti, että miksi sen kun annetaan nappi näin ja sitten kaikki käyttäytyy hyvin, tai ainakin ihmiset rauhoittuu kummasti. Ja sitten herra Laing sanoi nämä kuolemattomat sanat sitten, että ja mun mielestä hyvin totuudelliset sanat, että mikään oikeasti ei vaikuta niin nopeasti meidän kemiaan kuin toinen ihminen. Eli miten hän käyttäytyy meidän kanssa, miten hän ottaa huomioon meidät ja miten me käyttäydymme hänen kanssaan. Se on niin kuin psyykenappejakin vahvempi lääke. Joten rakentavia kohtaamisia. Kiitos. Kiitos, tämä oli hieno esitys. Varmasti minun lisäkseni täällä jo monet ovatkin jo sanoneetkin ääneen, että tämä herätteli paljon ajatuksia. Täytyy sanoa, että tuo 30 sekuntia on minulle äärettömän haastava hammain. Että ootko sä vähän punainen? Mä oon vähän punainen. Ja syvän punainenkin aina jossakin. Ja. Tämä porukka monet tuntee kyllä, että mä en ole hiljaisia, enkä mä oon hiljaisia. Mutta onko jollakin joku vielä ajatus ja kysymys tähän loppuun? Joo, ole hyvä. Joo, eli Juha Häikiö, ja en ole varsinaisesti rakennusalalta, että mä oon tutkimuspuolelta VTT:ltä. Meillä on hyvin paljon insinöörejä kuitenkin. Joo. Sellainen kysymys tämmöisen stressin mittaamiseen liittyen. Eli sitähän tehdään hyvin paljon tänä päivänä ainakin tutkimusprojekteissa. Joo. Ja ei ole ehkä tämmöisiä niin kuin vielä standardoituja menetelmiä. En tiedä, onko niitä, mutta tarkoitan teknologioiden avulla stressin mittaaminen ja sitä kautta ennaltaehkäisevä työ, suojelu ja tämän tyyppinen. Oi, niitähän on, joo. Joo, eli kun puhutaan nämä rannekkeet ja sormus. Sormus, eli kun mietitään sitä subjektiivisuutta, joka liittyy niin kuin ihmiseen, niin meillä jotakin mittareita saattaa ehkä tulevaisuudessa olla, jotka on hiukan objektiivisempia. On. Sitten, ja nimenomaan siis nämä mittarit nimenomaan siis antaa subjektille kuvauksen, että mitä mun kehossani tapahtuu. Mutta sitten subjektin pitää tehdä jotain. Aivan, joo, kyllä. Eli hänellä subjektilla pitää olla intentio toimia eri tavalla, jotta se piippaus rauhoittuisi sieltä rannekkeesta. Juuri näin, juuri näin. Joo, mutta tuommoinen stressimittaaminen tuli vaan mieleen ihan. Joo, ja ehdottomasti hyvä stressimittaaminen.
Mitäs vielä? Sitten voisi ehkä jonkinlaista vuorovaikutusmittareita kehittää, että millä tavalla niin kuin sanat ja käyttäytyminen ymmärretään. Mutta ne on niin kuin kuvantamismenetelmiä. Kyllä. Ja mä nimenomaan mietin sitä, että pystyttäisiin mittaamaan jollakin teknologisella sensorilla tai anturilla ihmisen niin kuin tilaa. Joo. Ja sitten vaan on nämä, sitten me ollaan kehitetty muun muassa tässä MHTT:ssä on tällaisia hyvin yksinkertaisia stressin rauhoittamismenetelmiä, joita ihminen voi tehdä vaikkapa ennen kokousta. Eli ne ei ole tällaisia pitkiä rentoutuksia, vaan mä kutsun niitä 30 sekunnin stressinhoitomenetelmiksi. Et mulla on aika paljon tämä 30 sekunti juttu, että mä yritän soveltaa sitä monissa eri yhteyksissä. Tuosta ajatus ei juoksi tuosta sensorista, että kun meillähän on työmailla portit ja kulunvalvonta ja muu, niin voisiko sitä ajatella, että työmaakokousten ovenpielessä on sensoria. Se, jolla on resistenssikyky jo liian korkealla, niin se ei pääsisi työmaakokoukseen ollenkaan. Jopa tällaista siis Japanissa kuulema vähän tämän tapasta on jo kehitetty.